kuulkaa kansalaiset, sairaat, työkyvyttömät, meitä on huijattu. Luulitko sinä niin kuin minä, että valittamalla oikeutta saa, ja että sitten jossain väärä päätös oikaistaan? Olen valittanut 14 vuotta ja hyvin tiedän sen, on järjestelmä hölmöläisten, siis kerron teille sen. Ministeri Hyssälä vastasi Kuopalle, että on niin tärkeää, että sihteerit eläkkeen laskijat ovat mukana päättämässä. Ja vielä lääkäri lakimies, jos joku vaikka vahingossa vammoista ties, mutta ymmärtääkö heistä kukaan? Hyvää hallintotapaa näin noudatetaan ja kaikkia hakijoita kohdellaan tasa-arvoisesti. Ja vielä he rohkenee ilmoittaa, että näin he haluaa kohoittaa työkyvyttömyksi joutuneen oikeusturvaa. Nyt kansalaisten oikeustaju koetuksella ja ministeriön on tullut palautetta, kun kansa ei tyydy enää tähän. Ministeri Risikko on niin huolissaan, kun tämä on alkanut kuormittaa ja se aiheuttaa kustannuksia. Mutta siitä hän ei ole huolissaan, mitä se tulee maksamaan, kun veli hyvä kaverit kävi tutkimaan, miten vakuutuslääkärit läpipalettaa. Ministeri Risikko on niin huolissaan, kun tämä on alkanut kuormittaa ja se aiheuttaa kustannuksia. On mukana Risikon entinen sihteeri, joka päättää jo jäävinä, jolloin jos tämä tällä tasolla on, niin ei ole häviä. Kaksi on ryhmässä vuodon vuoksi ja kaikki muut näitä samoja, jotka vuodesta vuoteen valitaan, vaikka eivät mitään tajua. Voimaamme. Joten kansalaisten ei tarvitse odottaa, että nämä 40 jotain aikaan saa. Ne rasittavat vain yhteiskuntaa. Vakuutuslääkärin touhuja, kun nämä arat ei rohkene paljasta, sillä kaikki ovat heidän kavereita. Kun laillistetun lääkärin pätevyys on ainut vaatimus, niin silloin varmaan tiedät, ketä virkoihin hakeutuu. Potilaan vammoihin nähden ei ole asiantuntijoita, siksi koko touhu on hölmöläisten touhua. Kun tyhmyys on niin totaalista, niin siksi joudut valittamaan ja luulit kenties, että vakuutusoikeudesta avun saa. Tiesitkö, että heitä suojaa oikeudenkäyntikaaren pykälä? Siksi siellä voivat he vapaasti jyllätä. On siellä aivan sama, et voi lääkäriä valita, joka lukisi ja tajuisi professoroiden lausuntoja. Siis suullista käsittelyä et koskaan saa, sillä tilanne voisi heitä nolottaa, jos pakko olisi silloin tunnustaa, ettei tiedä miten vammat vaikuttaa ja estää työnteon. Ja Suomen lakipykäliä näyttää ja laitonta lausuntoa käyttää, eikä tähän puutu edes poliisi tai oikeuskansleri. Ne tietää yhtä vähän kuin alemmalla tasolla ja siksi korkeimpaan oikeuteen et käsittelylupa saa. Terveiset teille Risikko ja veli hyvä kaveri, me innolla odotamme mikä on ratkaisu. Koko touhu on hölmöläisten touhua ja päätökset on laittomia. Koko touhu on hölmöläisten touhua ja päätökset on laittomia. Koko touhu on hölmöläisten touhua ja päätökset on laittomia. Et on laittomia, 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 et on laittomia.